Tervetuloa Timon kuntoilukerhoon. Tänään me täällä kuntosalilla kuntoillaan yläkehon lihaksia ja sen jälkeen me vielä posertaan pikkusen ja pullistellaan. Tuta mukana. Everything is on me, gon' back it up. Matter what? Told you I'ma do me, why you hating on me? It's not adding up. I do roll like a Mack truck. Country heart, I'ma cop a farm and go act up. Lot of scars, I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month, I don't rap much. I just take the money and go stack up. Only buying Carhartt, car to get tatted up. All that other bull, it don't matter much. You only climb me, I put the ladders up. No fault. I done doubled up on the workload. I think I fell in love with the bankroll. Pray up, get money, then we lay low. Then we lay low. Eli ekan liikkeenä mä tein lipputanko kulma soutuu dropsidena. Tän ekan liikkeen mä otin maksimaalisella kuormalla. Pikkusen liian isolla kuormalla, mutta mun kehon kestää sen. En suosittele välttämättä kaikille. Eka liike, helvetin kovaa, vähän rumasti. Päästetään kaikki ne selkälihakset sieltä. Tokana liikkeenä mulla on tuettu kulmasoutu yksi käsi kerrallaan ja mä haen täyttä liikertamaan sen venyä. Mä käännän koko yläkroppaa pikkusen lantiosta asti ja haen maksimaalisen supistuksen leveälle selkälihakselle. Pyrin hakemaan sen nimenomaan leveälle selkälihakselle eikä epäkkäälle nostamalla mun haartilinjaa, vaan olkaa pysyy alhaalla ja kyynelpää menee kohti kylkeä ja yritän supistaa leveätä selkälihasta täältä ala-asennosta asti, jotta kun mä teen etuposerauksen leveässä kädestä, niin mä saisin mahdollisimman hyvin peitettyä tämän alueen mun selkälihaksella, ettei sinne jää sitä tyhjää aukkoa niin sanotusti, vaan nyt mä poseraan, niin mä saan maksimaalisen määrän lihasta tonne käden ja kyljen väliin. Tälleen sä rakennat fysiikan kehorakennuksen. Kolmantena liikkeenä mä tein ylätaljaa niska taakse ja nimenomaan lapiokahvalla. Myötäotteella, leveällä tangolla, sä et pysty supistamaan yhtä pitkälle kuin jos käännät ranteet sisäänpäin, niin sun lavat liikkuu vähän paremmin. Sä saat pidemmän supistuksen tehtyä. Tää liike auttaa erittäin paljon siihen, kun tehdään tuplausposeras takaa, niin selkään tulee vähän enemmän yksityiskohtaa. Kun sä liikut ja teet sen poserauksen, niin tää liike nimenomaan auttaa sen latausvaiheessa sen supistukseen just ennen kuin sä lähdet levittämään sitä selkää. Seuraava liikenne treenata hauiksia. Tehdään tuplahauis poseraus ristikkäisessä salissa. Täällä olisi varmaan joku fiksumpikin nimi, mitä mä en vastattomasti tiedä. Se mitä tää liike imitoi, on taas tuplahauis poseraus. Eli tämä liike nimenomaan auttaa siihen poseraukseen. Kaikki tämä mitä me kehorakentat tehdään täällä salin puolella, käytännössä imitoi sitä, mitä me tehdään siellä lavan puolella. Eli kaikki nämä liikkeet me tehdään kuormalla, harjoitetaan niitä lihaksia, jotta me voidaan tuoda näitä lihaksia esille sitten lavalla poseratessa. Eli käytännössä kaikki nämä liikkeet, mitä me tehdään, on samoja liikkeitä, mitä me tehdään lavalla, vaan ilman kuormaa.
toimiltaan tätä on keharakennus. Kaikki asiat, joita me tehdään täällä salilla, ruokapöydässä, nukkuessakin, niin käytännössä kaikki kulminoituu siihen lavaan, se poseraslavaan, niihin poserauksiin, mitä me tuodaan esille meidän oma fysiikkaa. Elikkä tätä on pohjimmiltaan keharakennus. Kiitos, kun katsoit videon alusta loppuun, heti ensi kertaa.